Moi! Tultiin noutamaan täältä Vantaalta meidän Model Y 7-paikkasena. Tässä YouTube-sarjassa esittelen ja testaan oman perheeni kanssa perheelle sopivia ja mahdollisimman monipuolisia sähköautoja. Autotestauksen ohessa kutsun Hämeenlinnan Kumutalon studioon sähköautoilun asiantuntijoita, kokeneita sähköautoilijoita sekä autoalan vaikuttajia. Tavoitteena on herättää kiinnostusta sähköautoiluun, nostaa esiin sen parhaat puolet ja murtaa ennakkoluuloja inspiroivilla keskusteluilla. Haluan tuoda valokeilaan sähköautoilun mahdollisuudet ja innovaatiot ja samalla rakentaa tietä kohti kestävämpää tulevaisuutta. Niin ja siinä sivussa metsästetään täydellinen perhesähköauto. Tää Tesla on aika hyvä vertailukohde. Tilatkaa YouTube-kanava, kommentoikaa videoita ja seuratkaa somessa. Tervetuloa mukaan matkalle metsästämään täydellistä perhesähköautoa.